juoksin sinne kovaa vauhtia ja hyppäsin sitten pää edellä ja suoraa pohjaa. Joo. Että siinä saman tien niin kun lähti liike, tai niin kun ei liikkunut kädet eikä jalat. Mutta mä niin kun heti tajusin, että mitä siinä tapahtui jotenkin. Okei. Että tuli heti mieleen, että mä taisin halvaantua. Tervetuloa Ajatukset sanoiksi podcastiin. Mua kiehtoo kuulla, miten me ihmiset menemme vaikeiden aikojen läpi, jopa sellaisen kärsimyksen, joka tuntuu läpipääsemättömältä. Kutsun sutkin kuulemaan, mitä vieraani ovat oppineet ja mitä he ovat oivaltaneet näinä haastavina aikoina. Mä uskon, että äärimmäisen vaikeidenkin asioiden kohtaaminen voi synnyttää oivalluksia, joista voi kasvaa syvää viisautta elämää kohtaan. Jos puhuminen ei natsaa, niin kuuntelu voi jeesaa. Tervetuloa kuuntelemaan Ajatukset sanoiksi podcastiin. Tässä se lähtee. Ensimmäinen podcast on uuden alku. Mulla on kunnia saada mun ekaksi vieraaksi ihminen, joka on inspiroinut mua tosi syvästi. Vieraana tänään on Laura Sammatti. Laura koki vuonna 2017 vakavan onnettomuuden, kun hän hyppäsi pää edellä mökin laiturit veteen. Hänen elämänsä muuttui sillä hetkellä. Lauralla diagnosoitiin niskanikamen vammasta johtuva neliraajahalvaus. Hän oli onnettomuuden aikaan 18-vuotias. Onnettomuudesta on kulunut nyt 6 vuotta ja on kunnia, käsi sydämellä kunnia, saada keskustella Lauran kanssa tänään elämästä. Tervetuloa, Laura. Kiitos. Kiva, kun kysyit ja pyysit. Lähdetään siitä, että miten me ollaan tultu tähän tilanteeseen. Miten ihmeessä mä löydän itteni täältä sun kämpästä. Kiitos, kun mä sain tulla tänne rekordaamaan tämän. Niin, kerro. Joo. Siitä on vuosi, suunnilleen, vähän vajaa vuosi. Olisiko se ollut tämän vuoden alussa kuitenkin? Oliko se tämän vuoden alussa? Niin, se mun mielestä oli. No mut vähän vajaa vuosi, sanotaan Joo. 8-9 kuukautta. Joo, joku semmoinen. Mä heräsin Jyväskylässä aamulla perus. Aamukahvi heti tulille siinä. Ja sit mä avasin kännykän ja sit sieltä tuli se Me Naiset-artikkeli tuli vastaan ja siitä mä klikkasin sitä. Mä olin silleen, että okei, kiinnostava otsikko. Mulla oli aamukahvi siinä valmiina ja lause lauseelta se kahvi jäi siihen niin kuin sivummalle ja jokaisen lauseen jälkeen mä syvennyin vaan, että mitä tässä niin kuin kerrotaan. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, kun mä luin sitä artikkeliä, että mulla valuu kyyneleitä silmillä. Ja tää oli niinku joku suunnilleen tiistai-aamu, silleen, että niinku loskaa sataa ulkoa. Niin ja sitten kun mä olin lukenut sen artikkelin, mä otin heti mun kännykän esiin. Mä katsoin, että okei, etitäänpäs nyt Lauran Menit stalkkaamaan siis mua. Mä menin täysin stalkkaamaan sua ja sun IG. Mä olin silleen, onks mulla some, please. Ja sitten, tää on hauska, koska mä kerron tää sulle face to face ekaa kertaa. Niin, ei ole. Niin, sitten mä annoin sormien pauhaa sitä kännykän näyttöä vasten. Mä muistan osan siitä viestistä, se oli jotenkin silleen, että sussa on asennetta, sussa on elämän ilo, sussa on inspiraatiota ja sit mä vuodatin ne kaikki tunteet, mitä mulla nousi siinä artikkelin aikana, kun olin lukenut ja annoin sen vaan pistin sen menemään, pistin sen sulle, mä toivon, että sä näet sen ja pistin sille universumille, mulla oli pakko saada ne ajatukset ja tunteet ilmastua sulle ja sitten mä itse asiassa olin vähän yllättynytkin, kun sieltä tuli vastaus, että kiitos ja hieno. Mä se, herranen aika, se vastasi mulle. Ja, siitä on nytten 7-8 kuukautta. Eli 2017, siitä on 6 vuotta. Joo. Ja 2017 sä olit 18-vuotias. Joo. Ja
18-vuotias. Ja mistä sun arki koostui silloin? Oliko se silloin lukiossa? Joo, mä olin silloin lukiossa vielä ja mm, mulla oli siinä justiin hetki sitten niin ollut semmoinen toisenlainen tosi hankala tai semmoinen niin kuin elämäntilanne. Ja se ajoi mua vähän niin kuin ahtaalle. Ja sitten kun se tilanne siitä niin kuin selkisi ja pääsi siitä eteenpäin, niin mä aloin sitten treenaamaan tosi paljon. Semmoinen 5-6 kertaa viikossa ja välillä pari kertaa päivässä, niin kävin salilla treenaamassa ja juoksemassa ja tekemässä loikkareenejä ja kaikenlaista monipuolista pyöräilin ja sillä tavalla. Ja puolessa vuodessa siinä sitten tuli sitä kehitystäkin kyllä aika kivasti. Ja semmoista. Siinä alkoikin sitten justi niinku kesäloma. Ja mulla ei oikeastaan siinä ollut, mitään suunnitelmaa. Eikä semmosia, mä en ollut ehkä jotenkin en ollut niin kuin kerinnyt tai ei ole tullut ajatelleeksi mitään niin kuin, että miten ne mun unelmat edes on. Että oli vähän niin kuin hukassa ja kaikki oli vähän semmoista mössöä. Joo. Ei oikein tiennyt. Paitsi se, että treenasin kyllä. En mitään tavallaan varten muuta, kun se vaan on tosi kivaa. Joo. Ja silleen niin. Oli vähän silleen, että ei oikein tiennyt, että mihinkä se elämä vie. 18-vuotiaana se, nyt kun itsekin miettii, niin onhan se aikamoista lillumista silleen, että vanhemmat Niin. pitää aika lailla huolen siitä, että niin kun tulee ruoka, ainakin omasta menneisyydestä, niin sitten ruokaa vaan ja otetaan vähän itsestäänselvyyteen kaikki, mitä elämässä niin on. Mä asuin silloin jo omillani ja tuli kyllä aika paljon juhlittua tai niinku Okei. käytyä juhlimassa ja tuolla lailla siinä treenaamisen ohella. Että oli vähän niinku no semmoista perusnuoren elämää. Hyvä balanssi siitä treenin ja palautumisen kyllä. välillä. Näin juuri. No itse asiassa silloin 18-vuotiaan kroppa palautuukin aika nopeasti. No tällaisissa kyllä. keisseissä, niin, eli sä aloit treenasi joskus joulun tienoilla tai siinä talvella ja sitten sanoit puoli vuotta. Silloin 2017 alkuvuodesta Joo. aloin treenaa ja siitä puoli vuotta. Kerkesin sitä hupia ja Joo. sitten tosiaan muuttui pikkusen elämä. Joo. Eli miten se muuttui, niin oliko tämä niinku ihan mökkireissu niinku kavereiden keskeinen? Mä olin silloin alkanut tapailla yhtä jätkää ja siinä sitten sen kanssa ensimmäistä kertaa meni sen porukoita siinä tapaamaan. Siinä mentiin semmoiselle vuokramökille ja siinä oltiin yksi yö ehditty olla ja sitten seuraavana päivänä siinä jotakin touhuttiin pihalla ja sillä tuli sitten mieleen siinä sillä silloisella poikaystävällä tai hänellä, niin että ihan extemporeen nakkas siitä kengät sivuun ja lähti juokseen laiturille ja hyppäsi siitä sitten sinne veteen ja en mä siinä miettinyt, mä tein saman ja juoksin sinne kovaa vauhtia ja hyppäsin sitten päädellä ja suoraan pohjaa. Joo. Että siinä saman tien niin kun lähti liike, tai niin kun ei liikkunut kädet eikä jalat. Ja lilluin siellä
en pystynyt niinku liikkumaan, en tekemään siinä kohtaa sitten mitään. Mutta mä niinku heti tajusin, että mitä siinä tapahtui jotenkin. Okei. Että tuli heti mieleen, että mä taisin halvaantua. Ja mulla niinku ajantaju, en tiedä yhtään, niinku, että kuinka kauan meni missäkin, mutta siinä ehdin kuitenkin jo miettiä sillä lailla, että mä saatan jäädä tänne veteen. Ja tuli semmoinen jännä rauha. Okei. Rauha siinä tilanteessa, että niin kun mietin, että se on ihan okei. Että jos mä en pääse sieltä enää ylös. Mutta se poikaystävä silloin sitten, niin se oli jäänyt vielä sinne veteen, että se ei ollut ehtinyt sieltä pois. Ja sitten mä huomasin sen, että se alkoi kauhoa sitä vettä. Mä olin siellä veden alla siis koko ajan ja se löysi mut sieltä sitten. Ja hänkin oli kuulemma heti tai aika nopeasti siinä sittenkin tajunnut, että mä en taida nousta sieltä nyt itse pois. Ja nosti mut siitä sitten ja huusi apua sieltä rannalta ja sieltä tultiin auttamaan ja kantoivat mut siihen nurmikolle ja siinä sitten kokeiltiin, niin en tuntenut jalkoja ja käsiä aika huonosti ja en pystynyt liikuttamaan niitä jalkoja ja käsiäkin niin kuin tosi huonosti, että oli tosi holtittomat sillä lailla, että ei oikein. Ja niin siinä sitten ne soitti ambulanssiin ja olisinko mä jonkun tunnin. Okei, Sitten tunnin. Joo, tunnin maannut siinä nurmikolla tai niin mun mielestä mä oon sitten kuullut jälkeenpäin. Ja no siinä nyt tehti sitten jo sillä lailla, tietystikin on shokkia ja vähän semmoista paniikinomaista siinä. Tai no mä olin kyllä aika toisaalta niin kuin rauhallinen jostain syystä, mutta niin kuin semmoinen shokki ja no joku pelko tietenkin. Ja Joo. siinä niin kuin mietin, että ja sanoinkin ääneen, että nyt on elämä pilalla. Ja sillä tavalla. Ja no sitten se ambulanssi tuli ja sinne pääsin ja siinä kohtaa mä sitten mietin, että mä en voi tehdä mitään. Mun pitää vaan nyt olla ja luottaa ja katsoa, mitä tapahtuu. Että katsotaan nyt vaan, että mitä tapahtuu ja mihin tässä niin kuin edetään ja mennään. Ja sitten mut jotenkin siinä lääkittiin ja niin kuin jotenkin nukutettiin tai jotakin ja vietiin sitten niin kuin helikopterilla, tuotiin Tampereelle täysiin sairaalaan. Ja tosiaan niin niskasta 6. nikama, niin se meni sillä lailla rikki, että se jäi painamaan niitä hermoja siellä. Se joku niin kuin rikki mennyt osa tai nikama. Ja ne sitten vaurioitui, että se ei mennyt kokonaan poikki se selkäydin ja se niin kuin käytännössä periaatteessa tarkoittaa sitä, että mitenkä pitkälle vaan pystyy niin kuin palautuu ja kehittyy, että mutta siinä kohtaa tietenkään en vielä tiennyt mitään semmoista, vaan sinne vietiin sitten sairaalaan ja tehtiin leikkaus. Ja joo, siellä sitten sairaalassa olin yhteensä, tai siis siinä teho-osastolla olin yhteensä 5 viikkoa ja niistä 4 viikkoa olin hengityskoneessa kiinni, että
siinä oli mulla sitten jotain keuhkokuumetta ja tosi korkeat kaikki tulehdusarvot ja semmoista, mutta niin. Joo, en aluksi siinä pystynyt niin kuin hengittää omi avui. Enkä sitten niin kuin oikein, tai niin kuin en puhumaankaan siinä sitten koko 4 kuukauteen kunnolla, että jotenkin vähän kuiskia sieltä välistä pystyi. Että siinä tuli aikamoinen pysähtyminen. Pysähtyminen. Että tosi niin kuin menevä ja tekevä ihminen kuin on ollut. Niin. Ja tosi semmoinen niin kuin itsenäinen ja päättäväinen tämmöinen, niin sitten yhtäkkiä täys stoppi. Et pysty puhumaan etkä liikkumaan, vaan maata vaan niin kuin päivästä toiseen siellä sairaalassa eikä tiedä oikein yhtään, että mitä tapahtuu. Sä sanoit tossa, että kun sä olit siellä ambulanssissa, niin susta niinku yhtäkkiä tuli semmoinen tunne, että nyt sä et ole tässä kontrollissa. Että niinku nyt on niinku, nyt ei, niinku mä en voi tehdä oikeastaan mitään muuta kuin nyt vaan olla ja katsoa mitä tapahtuu. Ja millaiselta se tuntui? Millaiselta se tuntui silloin niinku luovuttaa se kontrollin semmoinen tarve, mikä meillä ihmisillä on koko ajan, tiedätkö, että me halutaan kontrolloida ulkona ympärillä olevaa elämää niin paljon kuin me pystytään, että meillä on turvan tunne. Ja sitten kun tulee tommonen out of nowhere onnettomuus ja ambulanssissa tajutkin, että nyt mä luovunkin kaikesta, nyt mun on pakko luovuttava kaikesta, niin miltä se tuntui siinä hetkessä? Mä en tiedä, sanotaanko mä tämän kysymyksen hyvin? Joo. Mitä ajatuksia sulla heräsi? Se tuntui hyvältä. Se tuntui hyvältä? Se tuntui hyvältä vaan niinku, tavallaan niinku just antautua ja niin kuin jotenkin luovuttaa vaan se nyt toisten käsiin se tilanne, että kun mä en oikeasti voi, mä niin kuin tajusin sen, että mä en oikeasti voi tehdä mitään. Joo. Se tuntui niin kuin hyvältä. Se tuntui hyvältä. Niin kuin se toi niin kuin siihen paskaan tilanteeseen silti, se toi niin kuin sitä sellaista. Tai toki aika aina kultaa muistot, mutta niin kun, jos mä nyt jotenkin muistelen ja kuvittelen sitä, niin se on niin kuin semmoinen ulospuhallus ja silleen, että katsotaan vaan nyt. Että niin, mä voisin kuvailla, että niin se tuntui sillä lailla hyvältä. Joo. Aika mieletön. Tuo on tullut varmaan ihan luontaisesti sulta sitten tuo reaktio. Justiin se suhtautuminen ja asenne sillä lailla on oikeastaan aina ollut niin kuin mulla semmoinen jotenkin luottavainen elämä, että mä aina niin kuin jotenkin aina, musta tuntuu, että mulla on aina ollut semmoinen ajatus, että kaikki aina järjestyy. Jotenkin kaikki aina järjestyy ja niin on käynyt aina. Et se on oikeasti niin kuin, ihmisillä on niin kuin hyviä uskomuksia ja voi olla huonoja uskomuksia, mutta mulla on aina ollut semmoinen positiivinen asenne. Ja se oikeasti vie aika pitkälle elämässä. Se kantaa. Kyllä. Vau. Ja se, että 18-vuotiaana sä oot tajunnut jo tollasen asian. Joo, ja oikeastaan, niin kuin mä aluksi sanoin, niin siinä oli ollut jo aiemminkin semmoinen aika raffi elämäntilanne, niin musta tuntuu, että sekin jotenkin valmisteli niin kuin siihen, että oli pitänyt jo vähän mietiskellä ja olin jo silloin niin kuin käynyt tavallaan puhumassa psykologin kanssa ja tuommoista niin kuin terapiassa vähän näin, että ja tämän tapahtuman jälkeen sitten tietysti kans, mutta niin, että oli jo pitänyt vähän käsitellä ja miettiä elämää. Vähän syvemmältä perspektiiviltä.
Että se, vaikka eli semmoista huoletonta 18-vuotiaan elämää, niin samaan aikaan sun sen hetkinen elämäntilanne ennen tota onnettomuutta oli saanut sut vähän niin kuin tajuamaan, että tässä elämässä muuten on vähän tämmöisiä syvempiäkin kysymyksiä, minkä äärellä me ollaan. Joo, ja musta tuntuu, että mä oon kyllä ollut aika, niin kuin ennen sitäkin jo, aika semmoinen niin kuin jotenkin ajatellut jotenkin syvällisemmin ja tosi paljon itsekseen pohdiskellut asioita ja sillä lailla. Niin se on ehkä jollain tapaa myös ollut sisäänrakennettua. Tietysti sillä tavalla, mikä nyt ikään suhteutettuna, mutta niin kuin, että sieltä se on pikkuhiljaa sitten kehittynyt ne ajatukset ja oppinut. Aika kova koulu ollut, mutta oppinut ainakin sitten asioita elämästä. Sä sanoit, että sä olit juttellut psykologille jo ennen onnettomuutta. Mulla nousi tuossa kysymys mieleen, että sen onnettomuuden jälkeen, niin mistä sun tukiverkosto koostui silloin? Ja jatkokysymys tuohon noin, tuliko sulla tukea jostain yllättävästä kohdasta paikasta, asiasta, jota sä et ollut ehkä niin kuin etukäteen olisi voinut arvata? No, mulla on ihana perhe ja ne on tukenut mua koko ajan ja ollut tosi paljon niin kuin auttanut ja ollut mukana ja messissä ja sitten ystäviä tietysti ja ihania ystäviä, jolle voi kaikesta kertoa ja sitten no silloin kun mä olin siellä sairaalassa, mä olin sitten kun olin ollut sen 5 viikkoa siellä teho-osastolla, niin sen jälkeen olin vielä kuukauden Tampereella kuntoutusosastolla ja sitten kuukauden tuolla Seinäjoella kuntoutusosastolla. Mutta niin siellä sairaalassa ollessa, silloin mä en vielä kaivannut niinku semmoista tavallaan ammattilaisen keskusteluapua, että mä oon tosi niinku avoin ihminen ja puhun oikeastaan, ei ole hirveästi mitään asioita, mistä mä en voisi puhua, niin sitten mä niille kaikille hoitajille, aina kun siellä oli kaikenlaisia hoitajia, vaihtui aina, niin niille mä aina vaan puhuin. Annoin tulla vaan. Ja ne kuunteli? Vai? Kyllä. Ja sitten ehkä mulla on välillä vähän semmoinen, rennonletken tapa myös. Ja huumorilla suhtaudun aina. Oikeastaan kaikkea. No tietysti tiettyyn pisteeseen asti, mutta niin. Ehkä, no ehkä sekin tietysti sitten on yksi, mikä auttaa, että on semmoinen avoin ja pystyy puhumaan oikeastaan kelle vaan, vaikka on tuntematon ihminen ja sillä tavalla niin auttaa siinä asian käsittelemisessä ja eteenpäin pääsemisessä, pystyy vaan antaa tulla kaikki ulos. Joo. Ei tarvitse niinku oman pään sisällä niitä niinku ajatuksia käydä läpi koko ajan. Vaikka niitäkin varmasti joka ikinen sekunti ja minuutti on aina, niin kuin meillä ihmisellä ja ihmisen mielellä on tapana tehdä niin. Mutta se, että saa niitä ulos. Se on tosi tärkeää, että vaikka itsekin niin paljon pyörittelee todella paljon niin pään sisällä, oman pään sisällä pelkästään myös näitä asioita, mutta että se on tosi tärkeää, että ne saa jotenkin myös ulos. Ja kirjoittaminen on ollut myös semmoinen tosi tärkeä työkalu itselle siinä. Okei, kerro lisää tosta. No se niin kun ne ajatukset saa jonnekin ylös ja sitten tietää, että ne on siellä, että niitä ei tarvitse enää sitten niitä samoja periaatteessa pyöritellä pelkästään sillä pään sisällä, että voi tavallaan luopua niistä periaatteessa.
tai totta kai niitä sitten samoja ajatuksia pyörittelee uudestaan ja uudestaan, mutta että siinä hetkessä se Niin. auttaa, että se ahdistus ei kasva liian suureksi, että kun ne saa pois jonnekin paperille tai muistiinpanoihin. Eli sä periaatteessa pystyt konkretisoida ne ajatukset. Toisin sanoisitko sä niin myös, että mulla itsellä itse asiassa, mä oon huomannut sen hyödyn, että kun kirjoittaa niin kuin jotain päiväkirjatunteista tai kun laittaa ajatuksia vaan kirjoittaa päiväkirjaa, niin siinä näkee ne ajatukset kirjoituksena siinä paperilla. Ja niin kuin sä sanoit, että siinä ne on. Ja periaatteessa mä näen aivan täysin ja ymmärrän ja fiilaan, miten niistä voi vähän niin kuin samaan aikaan luopua. Että ne on kirjoitettu ylös tuossa ajankohdassa, tuolle paperin kohdalle, just näin. Ja se ajatus jää, niin kuin se on siinä sitten. Ja tuo on tosikin, joo, sano vaan. Joo, ja sitten sillä on niin kuin jotenkin tilaa, sille tulee tilaa niin kuin myös muokkautua jotenkin, että kun niin kuin niiden ajatusten, että kun tietää, että niihin voi vaikka palata sitten, että ne on saanut taltioitua jonnekin ja että ne voi sitä kehittyä ja muokkautua. Mä fiilaan aivan täysin. Mulla itselläkin päiväkirjoja riittää. Ja sitten itse asiassa monia en uskalla avata vielä, jos ne on ollut muutaman vuoden takaisia, mutta mä tiedän, että sitten kun joskus palaa niihin, niin ensinnäkin se on hienoa, että on kirjoittanut ne ylös. Pääsee oikeasti vähän niin kuin siihen mielialaan, mikä silloin oli, ja pystyy vähän niin kuin toivottavasti enemmän niin kuin myötätunnolla katsoa. Yleensä ainakin mulla myös niin päiväkirjassa on aika paljon sellaista ihmissuuden draamaa ja näin edespäin. Ja sitten kun on katsonut jälkeenpäin sinne, niin on pystynyt vähän käsi sydämellä olla silleen, että voi Erkka, että kyllä se siitä itse asiassa. Toikin ongelma, mitä sä just tuossa kirjoitat, niin kyllä sekin selvisi jollakin tavalla. Niin, siitä tulee semmoista niin kuin, tai just näkee sen, että miten pitkälle on päässyt ja että just se, että sekin selvisi. Siitäkin selvisi ja että miten hyvin vaikka on nyt asiat verrattuna siihen, että vähän välillä tulee verrattua justiin niin kuin mietittyä sinne muutaman vuoden päähän, että nyt on oikeastaan aika tosi hyvin asiat verrattuna siihen. Tulee semmoinen hyvä fiilis siitä. Mua kiinnostaa kuulla, sä ennen sitä onnettomuutta 5 vuotta vedit salia ja sitten kun se onnettomuus tapahtui ja se elämä stoppasi omalla tavalla, niin sä oot, nyt mä otan itse asiassa tämän mun podcast-kirjan tästä näin ja jos mä saan jakaa, sä oot sanonut tälleen näin. Kaikki paukut oli pistetty siihen, mikä yhdessä pienessä hetkessä muuttui silmien nähden merkityksettömäksi. Ja tässä kontekstissa puhuit sun kehosta. Että sä olit, haluatko sä avata tota? Eli ymmärsinkö mä oikein, että sä olit laittanut periaatteessa 18-vuotiaan niin kuin varmaan on luonnollista ulkoiseen näköön pistää niin kuin tosi paljon sitä efforttia ja energiaa, niin tää on tosi voimakas lausahdus sulta, että kaikki paukut oli pistetty siihen, mikä yhdessä pienessä hetkessä tuli merkityksettömäksi. Joo, mä mainitsit sen identiteetin, niin se voi olla ehkä se voi olla yleistäkin justiin nuorella ihmisellä, että just kiinnittää huomiota siihen ulkonäköön ja voi kokea paineita siitä ja paljonkin ja sillä lailla, niin itse ehkä niin, tai niin, rakensi tosi paljon sen ulkonäön varaan sitä identiteettiä ja jotenkin sitä itsearvostusta tai sitä, että miten mä ajattelin, että mitä muut jotenkin
arvostaa tai että miten mä voisin olla niin kuin hyväksytty tai tulla hyväksytyksi ja niin se kaikki jotenkin pohjautui siihen, että miltä mä sitten näytän ja myös tavallaan itsearvostus ja itsetunto ja jotenkin kaikki tuntui siltä, että se oli sitä. En mä oikein tehnyt edes mitään muuta, kun mä vaan treenasin ja halusin jotenkin myös niin kuin näyttää vahvalta. Ja nyt mulla kyllä katosi ihan ajatus. Sä olit todennut myös sun Instagramissa, että, ja nyt tää liittyy aika hyvin siihen, mitä sanoit, että oli helpompaa oli rakentaa itsensä näyttämään vahvalta, kun purkaa rikkinäistä sisäistä, löytää voima hajonneesta ytimestä. Nyt ja tässä on vahvempi kuin mitä olisin koskaan pystynyt saavuttaa pelkopohjaisella toiminnalla. Sä tuossa sanoit, että oli helppo rakentaa itsensä näyttää vahvalta. Meinaatko sä tuolla just sitä ulkosta kehon, miltä se näyttää ja just näyttää muille, että multa löytyy lihaksia, musta tuntuu, että mä oon hyväksytympi tällaisenaan kuin mä oon nyt ja Niin ja rakentaa just sitä vahvaa ulkokuorta, että se niin kun, se näyttää siltä, että mä oon vahva, mutta oikeasti mulla ei ollut keinoja niin kuin vaikka oikeastaan käsitellä mitään asioita tai että se henkinen puoli, niin ei se ollut niin kehittynyt ja vahva oikeasti. Että se on niinku se semmoinen, vähän niin kuin voisi sanoa joku kulissi. Joo. Et se on helpompi näyttää vahvalta ulospäin. Mutta se sisimmän todellisuus ei sitten välttämättä vastaa sitä. Joo. Ja itse asiassa sitten tässä on yksi toinen lausahdus, mikä liittyy just tähän myös, on, että sä olit todennut sun storissa jakanut sen, että kun viedään kaikki se, mitä ajatteli olevansa, minkä päälle oli koko identiteetti rakentanut, on se äärimmäisen rankka, mutta täydellinen paikka rakentaa se uusiksi paremmin ja vakaammalle pohjalle. Kun vain löytää oikeat työkalut käsitellä asioita, niin mistä tahansa selviää aivan varmasti. Niin, ehkä se liittyy sitten just siihen, että sitten kun se vietiin kokonaan jotenkin pois se kaikki työ, tai niin kuin oli rakentanut sitä vahvaa ulkokuorta ja sitten siinä yhdessä hetkessä niin se kaikki vietiin pois ja sitä riisuttiin niin kuin siitä kuoresta ihan täysin, että ei ollut enää sitä mitään. Ja sitten kun oli se sisinkin, mikä oli niin kuin jo saanut niitä kolhuja eikä ollut oikein käsitellyt niitä ja oikeasti tuntui aika heikolta ja sillä lailla, niin sitten siinä kun on ihan paljaana periaatteessa niin ja eikä ole enää sitä samanlaista mahdollisuutta ainakaan siinä tilanteessa, kun makaa siellä sairaalassa monta viikkoa, niin kun lähtee rakentaa sitä taas näyttämään itteensä vahvalta, vaan että pitää oikeasti mennä siihen niin kuin itseensä ja että alkaa tuntemaan oikeasti sen niin kuin, myös sen henkisen vahvuuden ja rakentaa sitä. Miten toi muuttui nyt ton onnettomuuden myötä? Mikä se prosessi siitä on ollut lähteä rakentaa, niin kuin sä sanoit, vankemmalle ja vahvemmalle pohjalle? Millaiselta se on sun osalta näyttänyt se prosessi, vaikka sairaalasta eteenpäin? Tässä nyt vuosien mittaan myös. No siis sehän oli sitten vielä jotenkin, tai ehkä kaikista jotenkin kovin paikka se kotiutuminen, että siellä sairaalassa kaikki oli vielä silleen, että kaikki niin kuin apu ja tommonen niin kuin, tai kun se oli siellä ympäristössä, missä oli se apu ja kaikki ei heti saatavilla ja
tai että niin kuin se ympäristö oli semmoinen, minne nyt oli joutunut ja siellä piti olla se jonkun aikaa. Ja sitten kun pääsi sinne kotiin ja vähän niin kuin niihin ympäristöihin ja ympyröihin, mistä oli lähtenyt, niin sitten kun se elämä olikin aivan toisenlaista, tosi pysähtynyttä ja niin voisi sanoa siitäkin sillä lailla, että niin kuin jotenkin riisuttua ja semmoista. Ei enää yhtäkkiä vaan lähettykään jonnekin tuolla ulkona nyt. Kun hävittäjä lentää tästä meidän yli nyt. Niin. Riisuttuu. Ja niin, että tarvi niinku oikeastaan kaikessa apua, ettei silloin oikein hirveästi mitään pystynyt tekemään itse. Ja tuntui siltä, että vapaus oli viety. En mä pystynyt niin kun lähteä mihinkään yksin. Ja oikeastaan tekemään edes just mitään yksin. Ja sitten kun on ollut aina semmoinen itsenäinen ja minä itse ihminen, helpompi vaan tehdä kaikki itse, niin tulee hyvä. Joo. Ja niin oli hankalaa varsinkin se ensimmäiset vuodet siellä. Oikeastaan ehkä ensimmäiset 4 vuotta. Ensimmäiset 4 vuotta mä asuin Alavudellamaan Pohjanmaalta kotoisin, niin Alavudella asuin. Ne oli oikeastaan, henkisesti ensimmäiset 2-3 vuotta oli tosi vaikeita. Mutta taas mulla aina rönsyilee nämä mun menee joka suuntaan. Niin, että me puhutaan vuosista. Niin. Me puhutaan vuosista, että niin kuin henkisesti 2-3 vuotta niin kuin vaikeita aikoina. Millaista se oli? Mua kiehtoo tietää. Joo, se just se joku 2-3 vuotta, niin se meni semmosessa niin kuin jotenkin sumussa ja mä en ihan hirveästi muista edes muuta kuin jotakin yksittäisiä hetkiä siitä, että vaikka siitä nyt ei kovin monta vuotta ole, mutta oli niin jotenkin pohjalla, jos näin voi sanoa, ja että ei muistakaan hirveästi. Mutta se oli semmoista pyörimistä siinä. Ja justiin niin kuin sanoin, niin semmoista pysähtynyttä, että mä en ihan hirveästi ollut tai mennyt missään ja aika paljon olin yksin sitten kotona niiden omien ajatusten kanssa ja oli tosi vaikeita hetkiä. Siis semmosia niin kuin monta kertaa mietin, että olisi kyllä helpompaa, jos ei olisi niin kuin selvinnyt siitä. Että kun silloin ei vielä ei ollut niitä semmoisia jotenkin keinoja. Ja vaikka silloinkin kävi kyllä puhumassa siinä psykologilla ja sillä lailla, mutta ehkä sitten olisi siinä kohtaa voinut tarvita jotain ihan kunnon niin kuin psykoterapiaa, jotain terapiaa niin kuin semmoista. Mutta sitten jossain kohtaa niin mä mun veljen kanssa katsoin yhden elokuvan. Se ehdotti sitä. Okei, kiinnostavaa. Joo, ja
sitten siinä puhuttiin niin kuin jotenkin kaikkea elämästä ja siitä, miten mielellä pystyy vaikuttaa asioihin ja just mielenvoimasta ja kaikesta tommosesta. Ja siitä mulla jotenkin syttyi semmoinen kipinä. Millainen kipin? Siis niin kun tajus sen, että niin kun mä ihan oikeasti, mä pystyn niin kun mun mielen avulla niin kuin pääsee siitä pahasta olosta eteenpäin. Ja että mä pystyn kyllä itse löytämään ne työkalut ja sen tiedon siitä kaikesta. Ja sit mä aloin kuuntelemaan kaikkia psykologisia podcasteja ja äänikirjoja ja niin kuin kaikkeen mieleen ja psykologiaan liittyen. Ja niin kuin, mulla on niin kuin, jotenkin aina ollut just semmoinen minä itse ja siinäkin niin sitten ajattelin, että kyllä mä niin kuin itse mä selviän tästä. Vaikka se nyt ei välttämättä ole ihan paras ratkaisu, että kyllä apua pitäisi osata pyytää ja jotenkin, mutta se on itsellä ollut semmoinen hankala paikka se avun pyytäminen ja näin, mutta Miltä se tuntui, kun sä siinä elokuvan aikana jotenkin tajusitkin, että hetkonen, mun mielessähän on voimaa? Tuliko sulla semmoinen klik? No kaikki ehkä, tai no mä toivon, että kaikki olisi kokenut semmoisen, että kun tulee oikeasti tosi iso inspiraatio ja semmoinen voima, että ja kun tajuaa ja ymmärtää jotain. Et tosi semmoinen niin kuin inspiroitunut olo siitä tuli, että ja niin kuin, että jotenkin löysi sen ensimmäisen pienen kipinän siitä tiedosta tai siitä, että mitä kaikkea nyt itse asiassa onkaan ja mihinkä kaikkeen niin kuin voikaan pystyä sen mielen avulla. Niin sit halus vaan löytää kaiken tiedon siitä, että okei, nyt mä muutan tän, että mä en jaksa tätä oloa enää ja mä pystyn vaikka mihin oikeesti. Siis mä voin samaistua tohon fiilikseen aivan täysin. Sen lonkan katkaisuleikkauksen jälkeen, niin mä en ole koskaan lukenut kirjaa. Miksi mä koskaan lukisin lätkäpelaa jotain kirjaa? Sehän on ajanhukkaa. Niin. Joku mus klikkas. Se oli Eckhart Tollinen läsnäolon voima. Yhtäkkiä joku siinä klikkas. Mä oon silleen, että mun keho ja mieli alkoi vaatia vastauksia täältä maailmalta. Nousi vaan kysymyksiä, mitä se perspektiivi kääntyi, se oli ennen ulospäin. Se kääntyi aivan täysin sisäänpäin. Se kääntyi silleen, että hetkonen, mulla on sisäinen maailma. Mullahan on tunteet tässä, mitkä mun kehossa liikkuu. Hetkonen, täällähän on ihmisiä, ketkä on pohtinut näitä asioita jo tuhansia vuosia. Ja itelle, miltä se tuntui sulle? Mulle itselle se tuli semmoinen toivo, usko, motivaatio, kaikki tollaset inspiraatio, niin tajus, että uusi semmoinen ovi oli avautunut, mistä voi saada tukea ja mistä voi itse lähteä rakentamaan. Joo, just niin kuin hyvin kuvattu ja se niin kuin semmoinen toivo ja usko ja se, että täällä maailmassa on vaikka mitä. Joo. Niin kuin justiin, mitä voi itse tutkia ja löytää ja niitä keinoja ja apuja. Ja just sitä, että mitenkä lähtee rakentaa sitä niin kuin vahvempaa, sitä sisintä. Että ei pelkästään sitä, miltä näyttää. Oliko toi ensimmäinen kerta ton elokuvan kautta, kun sä täysit, että sulla on sisäinen maailma ja sä pystyt lähteä työstää sitä? Joo, siis en sillä tavalla ole ikinä en ollut ennen niin kuin ajatellut sitä. Että siitä se vasta niin kuin sitten
just lähti. Joo. Nyt kun puhutaan tästä 6 vuoden ajasta, mitä tässä on tapahtunut, niin onko toi elokuvan näkeminen ollut kuinka iso tekijä tässä sun prosessissa? Kyllä se oli se niin kuin ensimmäinen sysäys ja se kipinä ja siitä se kaikki lähti. Se on niin kuin se ja se, että mun veli sitä vielä niin kuin ehdotti, että katsotaan tämmöinen. Mikä tämän leffan nimi oli? Mua kiehtoo tietää. No mä en tiedä mitä mieltä siitä niin kuin pitäisi sillä lailla tai muut olla ja tällä lailla, mutta semmoinen kuin The Secret. Okei. Että siitä varmaan on kaikenlaista mielipidettä ja ajatusta, mutta siis aivan sama. Se Niinpä. on vaan se, että siitä se niin kuin lähti. Se itsellä se kaikki. Niin kuin, ja tajus sen, että just, että kun on niin, maailmassa on niin paljon kaikkia mahdollisuuksia, paljon kaikkea semmoista tietoa ja mitä ei tiennyt edes, että on olemassa. Ei ollut koskaan ajatellut niin kuin jotenkin sitä, että kuinka laajasti kaikkea voi olla ja mitä kaikkia erilaisia näkökulmia ja kaikkea. Mä haluan tietää kaiken. Ei sit just on semmoinen ajatus itsellään, että kaikesta on jotenkin voi olla jotain hyötyä. Sä olit kirjoittanut, tää oli sun Instagram-storissa, sä olit jakanut yhden biisin lyriikat. Ja se on oikein pieni, karu biisi. Ja voinko mä lukea sen biisin ne lyriikat, mitkä sä olit laittanut, sit sun sanat siitä. Tässä on ajatuksista mun pointti tässä. Joo. Eli tämän lyriikat, mitkä sä olet laittanut siihen storyin, on, että ehkä joku ottaisi mut syliin, ehkä silittäisi kunnes nukkuisin, jos olisi oikein pieni, ehkä pystyisin taas kattoo silmiin, ehkä itsellenikin mä kelpaisin. Ja sitten sä olet laittanut seuraavan storyin. Kuvitelkaa, että tää on se, mitä oikeasti vaan haluisit. Haluaisit kelvata edes itsellesi, mutta aattelet sen olevan mahdotonta, koska oot semmonen kun oot. Se oli mun ajatus silloin. Kaikki se paska oli totisinta totta mun pään sisällä. Ne ajatukset oli osa mua. Kun mä luin ton, niin mä menin ihan sanattomaksi. Tuo on niinku todella vahva. Joo. Silloin varsinkin ne ensimmäiset vuodet, niin koin aivan järkyttävän suurta häpeää itsestäni. Sitä niin kuin, kuinka avuton jotenkin tunsi olevansa ja se miltä näytti ja just se, että ei oikein tuntui, että ei pysty niin kuin mihinkään ja musta ei ole mihinkään ja ihan rehellisesti niin mä inhosin sitä itseäni ja sitä kaikkea, että tosiaan että tuntuu, että kumpa niinku kelpaisi ees itsellensä. Että voisi edes jotenkin itse hyväksyä itsensä ja tykätä itsestä. Mutta se oli vaan niinku päivästä toiseen semmoista inhoa ja häpeää. Ja kyllä se niinku just pohjautui siihen, että kun sen identiteetin ja itsearvostuksen, itsetunnon oli kaiken rakentanut siihen fyysiseen olemukseen. Ja oli tosi vaikea olla itsensä kanssa. Mutta
sitten tosiaan, kun lähti liikkeelle tää tämmönen herääminen, Henkinen kasvu. joo, niin en yhtään muista, että mistä semmonen, tai niinku just, että mitä kaikkea sitä on lukenut ja kuunnellut ja kaikkea, mutta jossakin sanottiin sillä, tai mainittiin jotenkin niin kuin se, että tai annettiin joku semmoinen vinkki, että aina kun katsoo peiliin, niin vaikka yhtään tuntuisi niin kuin siltä, niin hymyilee vaan. Että Wow. hymyilee itselle. Wow. Ja Aloitko sä tekemään tota sitten? joo, aina mä katsoin peiliin, Wow. niin mä hymyilin. Joo. Ja kuinka totta se on, että kuinka paljon ne ilmeet ja eleet vaikuttaa siihen, mitä tuntee. Että vaikka se lähtökohta olisi, tai niin kuin ei olisi se, tai niin, että ei olisi se, että mun lähtökohta oli se, että mä häpesin itteeni ja oli se inhon tunne. Niin kun mä katoin sinne peiliin ja hymyilin, niin tuli niin kuin jotenkin lempeämpi fiilis. Ja just mä oon varmaan joskus Instagramiinkin sitä kirjoittanut sitä lempeydestä, että se on niin kuin ollut suuri tekijä, että on vahvistanut sitä lempeyttä itseä kohtaan ja sitä myötätuntoa, itsemyötätuntoa. Se lempeys, sä alat itsestäsi tehdä parasta kaveria itsellesi. Sä katot ittees peilistä ja sä oot silleen, mulla on toi sama juttu muuten. Mulla on tatskoja ja mulla on monia päiviä, milloin mä herään ja mä menen peiliin eteen ja mä oon silleen, että katos, mä oon pilannut mun keho. Ja että sut on töhritty, sua ei voida rakastaa yhtä paljon kuin ennen. Ja pitkään se oli totisinta totta mun ajatuksessa sanoin, mä uskoin siihen, niin kuin sä sanoit tossa. Ja kunnes sitten mindfulnessin kautta mulle opetettiin, että hyväksy, tiedosta, että sä puhut itsellesi tolleen, älä arvostele niitä arvosteluja. Tiedosta ne hyväksyvästi, että mä muuten arvostelin itteeni. Ja sitten just, että heittää siihen se hymyn perään. Niin sä alat luomaan vähemmän niin kuin sellaista voimaa sille tunteelle seuraavan kerran, kun sä katot itseäsi peilistä. Ainakin itselle tämä on tapahtunut, että jos mä joka kerta olisin silleen, että hui, miltä mä näytän, seuraavaan, hui, sä vaan lisäät sitä voimaa. Mutta kun sä alat hyväksyä, hetkonen, mulla tuli hui, sä alat pikkuhiljaa niin kuin, hei, näin se on, toi ajatus nousee, mutta se ajatus myös lähtee. Pystytkö sä samaistumaan tähän ajatukseen? Joo, ja tosta tulee niinku mieleen just se, että kun katsoo sinne peiliin, niin just niinku, että jos pystyisi ajatella silleen, että tästä niinku näkyy se mun tarina. Ja se, että ja oli just mielenkiintoista tuossa äsken, kun sä selitit, niin sä tavallaan jotenkin, tai kun mä oon, sitäkin mä oon lukenut ja kuunnellut jostain, että semmoinen itsensä niin kuin koskettaminen myös voi lisätä sitä semmoista jotenkin itsensä hyväksymistä ja se voi rauhoittaa ja niin tosi paljon kaikki tämmöiset ilmeet ja eleet ja että itseäkin voi vaikka halata ja niin kuin luoda sitä yhteyttä itseensä. Mut just se, että kun sinne peiliin katsoo ja sä puhuit niistä tatuoinneista, niin vaikka se, että kun sä oot joskus sä oot niin kuin halunnut tehdä semmoisen ratkaisun. Ne. Ja että se on niin kuin osa sitä sun tarinaa.
wow, osa sitä tarinaa, joo. Niin. Mm. Ja sitten jossain kohtaa sä mainittit just siitä kehon kuvasta ja tämmöisestä, niin mm, kun silloin just alkuun niin oli sitä, että ei yhtään oikein pystynyt hyväksyä itteensä ja ei tykännyt siitä, mitä näki peilistä, niin siinäkin sitten alkoi lisätä sitä lempeyttä ja myötätuntoa sillä ajatuksella, että sitä kehoa kohtaan, että se taistelee nyt, että sille kävi pahasti ja se tekee nyt kaikkensa, se yrittää kaikkensa, että se palautuu siitä. Että miten mä niin kuin sitä ruoskin näillä mun ajatuksilla ja teen itselle sitä pahaa oloa. Ja just se, että on alkanut keskittyä siihen sisäiseen puheeseen, että miten mä puhun oikeastaan itselleni. Joo. Ja sitä voi alkaa oikeasti, niin kuin, tai aluksi se oli tietoisesti sitä opettelua, että niin kuin tietoisesti alkaa sanoa itselle vaikka sellaisia asioita, että niin kuin hyviä asioita. Joo, muuttaa sen negatiivisesta Joo, positiiviseksi tietoisesti. vastakkaiseksi. Joo, self-talk. Mm. Miten sä puhut itsellesi? Mm. Niin sä ymmärsit siis tämän prosessin aikana, tuossa oli pari asiaa, mitkä todella niin kuin sai mut haukkumaan henkeä, on se, että sä ruoskit ittees, mutta samaan aikaan sä edustat tällä hetkellä sitä sun elämän tarinaa, Joo. mikä on tuonut sut tähän asti. Joo. Niin toi on aivan eri näkökulma siihen, että sä katot nyt ittees peilistä, oot silleen, että ei ole hyvä, vaan et kääntää sen ja on silleen, että kaikki mitä mun uniikissa elämässä on tapahtunut, on tuonut mut tähän peilin eteen ja tässä sitä ollaan. Että siinä on semmoinen ylpeys jopa, minkä mä saan tosta, mitä mä tulkitsin tosta. Ylpeys ja semmoinen oikeastaan arvostus. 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 Arvostus kaikkia niitä asioita, mistä sä tykkäät ja mistä sä et tykkää. Ja, siitä, niin kuin, ja arvostusta myös elämää kohtaan ja sitä niin kuin, ehkä elämän raadollisuutta kohtaan ja sitä, että sä et oikeasti voi niin kuin, tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja toi on kyllä, kävi niin lähellä kuolemaa, niin myös just tosi konkreettisesti tuonut esiin sen, että ei voi koskaan tietää, että koska se viimeinen päivä on. Mä itse kuuntelen just, luin kirjan nimeltä Saatan olla väärässä. Mä oon itse asiassa joskus kanssa kuunnellut se. Se on semmoinen ruotsalainen mies, joka meni metsämunkiksi. Oliko se Taimaaseen? Oliko se Taimaa? Mutta meni metsämunkiksi 80 vuodeksi, 87 vuodeksi. Ja sitten hän tuli takaisin Ruotsiin ja alkoi elää niin kuin elämää. Hän on elossa vielä. Ja mutta hänellä todettiin ALS. Ja se kun todettiin, niin se todettiin. Sitten se tuli osaksi, sitten se kuolevaisuus tuli heti sille, pum, hetkone, mä oon ottanut asiat itsestäänselvyytenä. Ja nyt yhtäkkiä niin kuin ne asiat, mitkä tuntuu tärkeiltä, niin yhtäkkiä mä haluan, että ne on oikeasti tässä niin kuin mun luona. Ja toinen kirja, mikä nyt mä kuuntelen, Aki Hintsan kirja, Tänään olin elossa, kertoo siitä, kun Hintsalla todettiin se syöpä. Ja kuinka se muutamassa sekunnissa sai Hintsan niin kuin tajuamaan sen kuolevaisuuden, että niin kuin tässä elämässä ei oikeasti voi tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Joo, ja toi oli kyllä just hyvin kanssa sanottu se, että ottaa itsestäänselvyytenä niin kuin monia asioita elämässä, mutta niin kuin vaikka kävelykyky, niin se on
tai toimintakyky muutenkin, niin se on ollut niinku aivan itsestäänselvää. Joo. Ja sit vasta kun sen oikeasti menettää, niin sit vasta ihan oikeasti osaa niinku täysin arvostaa sitä, mitä on menettänyt. Ja niin, ja totta kai se sitten niin kun, sitä on alkanut miettiä niin kuin kaikkea muutakin ja niin kun, just arvostaa, nähdä kaikki semmoiset pienimmätkin asiat, että mitä on elämässä ja arvostaa niitä ja niin kuin se kiitollisuus. Vaikka se, että kuinka hyvästä perheestä on ja kuinka hyvä perhe, ihana perhe on ja ystäviä ja mikä kaikki on niin kuin hyvin, niin sit keskittyy siihen, koska tämä elämä pitää elää joka tapauksessa. Ja toi liittyy siihen itsestäänselvyytenä ottamiseen. Otatko sun perheen itsestäänselvyytenä? Niin. Ja kaikki. Sulla itse asiassa oli tänä aamuna junassa kirjoitin vielä tänne Tampereelle tullessani, niin olit siinä Me Naiset -artikkelissani sanonut, se prosessi siitä romahtaneesta ihmisestä tähän päivään on tehnyt musta monin verroin vahvemman ihmisen. Kaikki pinnallisuus on hävinnyt ja sen vaan jotenkin ymmärtää nyt, mikä on oikeasti merkityksellistä. Merkityksellisintä elämässä on ne kaikista pienimmiltä tuntuvat arkiset asiat. Ja sitten artikkelissa seuraava lause on siis ne asiat, joita ennen piti itsestäänselvyytenä. Ja niin, mitä mä olin, tai mitä siinä oli, että kaikki pinnallisuus on hävinnyt ja sen vain jotenkin ymmärtää nyt, mikä oikeasti merkityksellistä. Siihen mä haluaisin vielä tarttua, että eihän nyt niin kuin, varmaan kaikki pinnallisuus on hävinnyt, että se on aika kärjistetty, että totta kai sitä niin kuin, varmasti on kaikkea semmoista, missä saattaa olla vähän niin kuin pinnallisempia tolla lailla, mutta joka tapauksessa niin ainakin se on vähentynyt ja oppinut näkemään tai huomioimaan sitä, että ei pitäisi sitä elämää ja oikein mitään itsestäänselvyytenä ja sillä tavalla. Miten tämä näkyy sun elämässä tänä päivänä? Miten ne asiat, mitkä sä koet merkityksellisinä ja ne asiat, mitä sä et ota itsestäänselvyytenä, niin näkyykö se jotenkin sun elämässä nykyään eri lailla kuin ennen? No mä niin kuin koen niistä suurta kiitollisuutta ja niin kuin tietoisesti niitä aina haluan niihin pysähtyä ja miettiä sitä, että miten ihanaa on se, että on perhe ja sitä tukiverkostoa vaikka ja että ei ole semmoista mitään hätää kuitenkaan. Että totta kai vaikka onkin niitä edelleen semmoisia vaikeita hetkiä ja et välillä saattaa olla jopa niin, että ei oikein vieläkään niinku, tai pysähtyy siihen miettimään, että oikeasti tämä tapahtui mulle ja oikeasti mä en pysty enää niinku tekemään sitä kaikkea, mitä mä oikeasti haluaisin. Niin sit kuitenkin kääntää sen siihen, että on kiitollinen niistä asioista, mitkä on hyvin, koska milloin tahansa, mitä tahansa voi menettää niin kun, niistäkin asioista vaikka. Tai just se, että kun ei koskaan tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu.
että on kuitenkin semmoinen, vaikka muuten semmoinen terveys olemassa, että vaikka se toimintakyky ei ole sama, niin on kuitenkin vaikka muuten terve. Ja että keskittyy tuntemaan niistä asioista kiitollisuutta, mitkä on hyvin. Arvostus on noussut. Mm. Mulla nousi mieleen, että voiko kuvailla myös, että elämistä enemmän tässä hetkessä. Tai sitten toisena se, että ei elä niinku siinä menneisyydessä ja mieti sitä, että voi että kun mulle nyt tapahtui näin, vaan se, että miten mä pääsen tästä eteenpäin Joo. ja kehittyä. Ja että kun on kuitenkin se mahdollisuus siihen, että pystyy vaikka se toimintakykyäkin kehittää. Ja sitten kun on paljon lukenut ja etsinyt tietoa siitä mielen voimasta, niin kyllähän se niin kuin lisää sitä toivoa ja uskoa siihen, että se oikeasti on ihan älyttömän vahva se mieli, että sen avulla kyllä oikeasti pystyy aika suuriin juttuihin, että sitä ei ollenkaan tiedä, kuinka pitkälle sitä voi päästä, vaikka tämän kuntoutumisenkin suhteen. Joo. Ja silloin varmasti, uskotko sä, että sillä on vaikutusta sun kuntoutusprosessiin, että millä mielialalla sä oot, millä mielellä sä vedät niitä kaiken näköisiä treenejä? Siis mä uskon, että on varmasti monia tutkimuksiakin, tai mitä muistaisin kuuleeni, että siitä, että siis se mieliala vaikka vaikuttaa niin kuin, no vaikka treenatessakin, ja se niin kuin uskos itseensä ja siihen kehittymisprosessiin, niin se vahvistaa sitä ja nopeuttaa sitä tapahtumaan. Joo. Ja mulla on kyllä aina ollut se usko olemassa niin kuin itseeni, että vaikka silloinkin, kun oli niitä vaikeampia aikoja, niin mä tiesin koko ajan, että mä selviän tästä. Ihan varmasti selviän. Ja vaikka oli niitäkin hetkiä, että mietin, että olisi helpompaa, kun ei olisi olemassa. Se olisi helpompaa, mutta se ei ole se ratkaisu, vaan että mä selviän ja mä pystyn ja kaikki järjestyy. Mitä sulla olisi antaa neuvoa kuuntelijalle, joka nyt itse käy läpi vaikeaa aikaa? Ehkä semmoista aikaa elämässä, mitä ei ollut odottanut, joka on vetänyt vähän syvempiin vesiin ja joilla on se toivo ehkä, en sano hukassa, mutta vähemmällä. Niin mitä sä haluaisit sanoa niille? Miten sä haluaisit tsempata heitä? Mä en oikein tykkää tuosta niinku sanasta neuvoa. Mä en tykkää neuvoa ihmisiä, vaan ehkä sen sit oman kokemuksen kautta jollain tapaa ehkä siitä voi saada jotain inspiraatiota, mutta halutessaan. Yeah. Mutta niin, tai että kertoa siitä, että just mitenkä itse on toiminut, että kaikki keinot ei toimi samalla tavalla jokaisen kohdalla. Jep. Että vähän pitäisi niinku löytää jotenkin ne omat keinot. Joo. Että mikä sopii itselle. Mutta itse aina semmoisessa just hankalassa tilanteessa, mikä voi tuntua vaikka epätoivoiselta hetkittäin joku jossain tilanteessa, niin just ehkä se ajatus, että tämä on vaan tämä hetki ja tämä on tämä tunne ja tämä menee ohi. Ja kyllä mullakin silloin joskus aiemmin se oli aika jatkuvaa ja joka päivästä, niin no kun sitä tietoa on olemassa niin paljon niin kuin
kirjat ja vaikka netti ja kaikki täynnä, niin kuin jotenkin mulla itsellä on vaan toiminut se, että mä etin sitä tietoa ja mä luen ja laajennan sitä tietopankkia ja kerään niitä työkaluja ja sit oikeasti konkreettisesti otan ne käytäntöön. Ja kun se on, ei ole mitään semmoista, ei ole semmoista niin kuin vapaa-lippua siitä ulos, vaan se pitää itse tehdä. Niin kuin ihan, se on, voi olla raan kuulosta, mutta kun se pitää itse tehdä se työ. Ja vaikka menisi minnekä terapiaa ja minnekä, niin sielläkin se itse pitää tehdä se työ. Joo. Ja ottaa käytäntöön. Siinä saattaa tulla semmoinen, niin kuin, tai se vaatii semmoista päätöstä. Ja jostain niin kuin, mä en osaa sanoa, mistä sen löytää. Joo. Mutta mulla se on mun sisällä. Joo. Se semmoinen tahto ja voima. Että tästä mennään läpi. Joo. Että nyt mä teen tän. Mutta se vaatii sen, että sä päätät. Että se on sun kontrollissa se. Ja ei joka hetki. Ei mitenkään pysty olla vahva. Ei. Ei. Ja sitä mä oon sanonutkin, että silloin niin mä itken. Mä niin vaikka väkisin kaivan se jostakin, koska mä tiedän, että mua se helpottaa saman tien. Jos mua ahdistaa, niin kunnon itkut vaan, niin se auttaa saman tien. Ja monesti mä vaikka ääneen, ja vaikka mä yksin, niin mä ääneen sanon niitä asioita, että mitkä vituttaa ja mitkä ahdistaa ja mitä mä pelkään ja että mä en jaksa. Ja kaikkea näin. Mä päästän sen ulos ja kohta on aivan niin kuin semmoinen raukea ja siitä taas jatkuu. Joo, ja mulla oli toi sama kokemus mulla itsellä siellä sairaalasängyllä, kun mä taistelin ja mitä tapahtui? Mä aloin itkemään. Mä annoin, nyt mä en sano sitä sanaa, mä päästin irti siitä kontrollista. Ja hyväksyin. Mulle se itkeminen kuvaa hyväksymistä, että tässä ollaan, tämä hetki. Että nämä ulkoiset asiat, mitä elämästä on tapahtunut, niin ne on tässä nyt. Ja itkeminen mulle symbolisoi sitä, että tässä sitä ollaan. Just se ulospuhallus ja se semmoinen antautuminen, semmoinen, että joo, niin just se, että tässä mä nyt oon ja just niin kuin, että mä oon turvassa. Et ei tässä niin kuin ole oikeasti mitään hätää ja antaa sen kaiken tulla vaan ulos. Joo. Onks mulla tulee mieleen tuossa, sä oot sanonut, että ehkä kyyneleet on suolasia sen takia, että niiden tarkoitus on puhdistaa. Joo, siis se ajatus vaan joskus tuli niin kuin mun mieleen. Haluatko sä avata tota? Miten? No kun mulla on semmoinen, niin kuin, eikö siis suolavettähän käytetään puhdistamiseen? Joo. Niin kuin ihan vaikka jonkun haavan tai minkä. Maata sieltä, en mä tiedä, että on joo. Joo. Ei, mutta siis niin, tai että suolavedessä voi jotain puhdistaa, tämmöistä näin. Mä oon jostain kuullut. Niin sitten, oot sä joskus, niin kuin, sä oot vaikka itkenyt ja sun suuhun on mennyt niitä kyyneleitä, sehän on suolasta. Joo, se on suolasta. Niin siitä se tuli jotenkin se ajatus, että nyt mulle klikkasi. Niin. Että kun jos suolavedessä voi jotain puhdistaa ja sitten, eikö merivesi, se on suolasta, siitäkin puhutaan, että se on niinku semmoista jotenkin puhdistavaa tai jotain. Joo. Niin. Että sitten kun se tulee niinku ulos, niin sitä kautta niinku puhdistuu. Ja mulla toi herättää ajatuksia, että se puhdistaa sun sisintä siinä. Joo, just niin. Että se suolavesi periaatteessa on käynyt sun sisällä ja sitten se tulee ulos sieltä ja se on puhdistanut sieltä. Niin, ja kun sitä kautta tulee niin semmoinen raukea ja hyvä fiilis ja jotenkin puhdistunut. Ja me kaikki varmaan voidaan samaistua tähän fiilikseen, mikä itkemisen jälkeen tulee. Ja sitten toinen ajatus on sellainen, että jos miettii vaikka semmoista
jotain ahdistusta. Joo. Se, tiedätkö, se tuntuu semmoisena jännityksenä ja jännitteenä. Ja, Rinnassa. joo, se voi olla jollakin missä, tai niinku, kellä vaan, tai niinku, tuntua missä vaan. Jollakin toisella, jossakin toiskohtaa. Niin niin semmonen ajatus, että vaikka niin kuin sadepilvet, niin, tai ukkospilvet, niin ne kerää sitä jännitettä. Ja sit, kun se jännite, niin kun se raukee, niin sehän sataa alas. Niin samalla lailla niin kuin mä oon ajatellut sen, että kun se jännite kasvaa omassa sisällä, se ahdistus, niin sitten kun sen kyynelien kautta päästään ulos, niin se niinku raukee se jännitys ja se auttaa saman tien. Aivan älyttömän viisaasti sanottu, ja noi aivan samat sanat on sanonut mulle mun yliopiston pappi, kun mä itse kävin läpi vaikeita aikaa ja hänestä tuli mun mentori. Ja me puhuttiin itkemisestä. Ja hän sanoi, että Saint Ignatius, joka taisi olla yksi jesuitta, niin hän oli sanonut jo joskus oikeasti, puhutaan melkein niin kuin 1000 vuotta sitten, ehkä vähän alle, niin että itkeminen on kehon jännityksen poistamista. Se vapauttaa sitä jännitystä. Luonnollinen tapa keholta poistaa jännitystä. Ja sen takia varmaan on myös raukea olo sen jälkeen. Mut kun sä meet vaikka, sä voit tuntea sen ulkonakin, kun on ukkosilma. Sä tunnet sen, että nyt on tämmöistä jännitystä ilmassa. Ja sen jälkeen, kun se on ollut se ukon ilma ja on satanut, kuinka raikas ja raukea se ilmakin on siellä ulkona, niin sama olo tulee sen jälkeen, kun on itkenyt niin kuin sisällä. Mitä on sun unelmat tällä hetkellä, Laura Sammatti? Mun unelmia? No mulla on ainakin semmoisia ajatuksia, että tulevaisuudesta, mihin suuntaan niin haluaisi, niin jossain kohtaa mä haluaisin perheen, siis että olisi niin kuin lapsia. Mä haluaisin kokea sen niin kuin äitiyden. Se on mun mielestä kiehtovaa. Niin kuin toisen niin kuin ihmisen kasvattaminen. Joo. Ja sitten no nyt tämmöisen niin kuin, enempi ehkä lähitulevaisuuden unelma on päästä opiskelemaan yliopistoon, psykologiaa lukemaan. Joo. Mä kerran yritin, en päässyt. Uudestaan vaan nyt, ensi keväänä. Ja. Mä tiedän, että mä en todellakaan laittanut kaikkia paukkoja siihen ensimmäiseen yritykseen, niin nyt taas uudestaan sitten paremmin valmistautua. Jos me jotain ollaan opittu, niin sit sun sisu, sä et tuu luovuttamaan ekalla kerralla kyllä noissa psykan pääsykokeissa. Se on kyllä totta, että se on kyllä mun sisällä, että mä en luovuta, jos mä haluan jotakin niin kyllä mä yleensä oon niin kuin sitten jotenkin saavuttanut sen tai että kun mä en luovuta. Joo. Mä uskon, ja semmoinen ajatus on niin kuin jotenkin aina ollut mulla, että mä pystyn kyllä mihin vaan, jos mä haluun. Että mulla ei välttämättä, tai todellakaan ole niin kuin lähtökohtaisesti heti, ei kellään varmaan mihinkään niin kuin sitä kykyä, mutta aina pystyy löytämään ne keinot ja harjoitella, reenata ja kehittyä. Ja jos se kohta, se ihan varmasti kun tekee niitä töitä, niin ihan varmasti onnistuu. Tavalla tai toisella, jopa tavoilla, millä sä et pystynyt kuvitella edes aluksi. Kyllä, sitä ei tarvitse tietää, miten se tapahtuu, niin. vaan keskittyy vaan siihen seuraavaan steppiin. Podcastin lopussa mulla on, tai ainakin nyt alan rakentaa tällaista, mun on yksi kysymys, minkä mä haluan kysyä sulta. Ja mä haluaisin kysyä, että mä tiedän, että sä et tykkää neuvoista, mutta tykkääkö sä neuvoa ittees? Sitä mä teen kyllä. Noniin. Elikkä mä tuun kysyä jokaiselta vieraalta podcastin lopussa. Ja tää on ehkä vähän vaikea kysymys, mutta katsotaan, miten tää menee. Joo. Jos sä pystyisit mennä ajasta taaksepäin, sanotaan nyt päivä ennen onnettomuutta. Mikä olisi yksi neuvo, minkä sä antaisit itsellesi nyt
sen prosessin läpikäymisen tueksi. Mitä sä oot oppinut näiden vuosien aikana, niin mikä olisi yksi neuvo vaikka, minkä sä haluaisit, jos sä pystyisit mennä kuiskaa itsellesi, kun sä tiedät, millainen tämä prosessi on ollut, niin nouseeko sulla mieleen? Mä oon sen tässä ehkä sanonutkin monta kertaa, mutta ehkä mä sanoisin sen, että sä oot turvassa. Turvassa. Että se turvaa aina siellä taustalla. Että kaikki järjestyy ja ei ole hätää. Ootas, mä otan täältä mun outron esille. Laura Sahmatti, kiitos tästä antoisasta keskustelusta. Mä otan tämän pois. Laura, kiitos tästä antoisasta keskustelusta. Kiitos. Sun tarina on inspiroinut mua ihmisenä aivan mielettömän paljon. Ja mä sanon tämän käsi sydämellä. Ja se, millä tavalla sä kannat ittees ja elät sun elämää ja jaat sun tarinaa, niin se tulee muuttaa maailmaa. Se on muuttanut maailmaa jo, se on muuttanut ihmisten elämiä. Ja uskon, että kuuntelijat tuntee samalla lailla omilla tavoillaan. Ja mä sanon tähän loppuun, mä toivon, että on uuden ystävyyden alku. Ihanaa. Joo. Ja suuria sanoja kyllä ja kiitos oikein paljon. Oli tosi, niin kuin puhuttiin jo alkuun, että varmasti tulee antoisa keskustelu ja Kyllä. tuli. Antoisa, mä tykkään tosta. Ja toivottavasti tulee antoisia keskusteluja ja varmasti tulee antoisia keskusteluita tulevaisuudessakin. Toi nyt vitsi, kun ei tulevaisuutta voi ennustaa, mutta mä sanon ehkä sen näin sitten. Tää hetki tässä, mitä me ollaan jaettu, mä oon tosi kiitollinen tästä. Kiitos. Kiitos.